Moikka! Tää on mun ensimmäinen vloggaus. Ja niinku järjestään jokaisessa ensimmäisessä vlogissa, niin kerrotaan itsestään, joten mäkin nyt sit aloitan sillä perinteisellä tavalla. Mun nimi on Dorothea, mä oon 14 vuotta ja mä asun Vantaalla ja Helsingissä. Tällä hetkellä mä en harrasta mitään, mutta mä oon harrastanut aikidoa ja karatea ja kanteleensoittoa ja bassosoittoa, vähän niinku kaikkea laidasta laitaan. Sit mä voisin kertoa, miksi mä aloitin vloggaamisen. Mä oon ennen pitänyt muutamaa vlogia, kirjoitellut, mutta tää puhuminen sopii mulle niin paljon paremmin. Mä oon semmonen ihminen, että mä selitän koko ajan ja mä tykkään puhua ja paljon. Niin sit kun mä vaan totun tähän kameran eessä olemiseen, niin multa tulee varmaan tosi paljon aiheita, joista mä aion puhua. Ja nyt mä olin jo suunnitellut, että seuraavalla kerralla kun mä teen tämmösen vloggauksen, niin mä puhun kiusaamisesta, koulukiusaamisesta. Ja sit mä ajattelen, että oisko sulla jotain ajatusta, kokemusta, jonka sä haluaisit nyt jo etukäteen jakaa tohon alas kommentteihin. Jos on, niin jaa. Palaillaan asiaan. Moikka!